Terapeutit pystyvät aika hyvin vaikuttaa siihen oman työn sisältöön, että sillä lailla on joustavaa ja pystyy vähän valitsemaan asiakkaat oman mielenkiinnon kohteiden ja omien osaamisalueidenkin mukaisesti. Työaikoihin pystyy vaikuttamaan aika monipuolisestikin, että työtä pystyy tekemään joko kuukausipalkkalaisena, osa-aikaisena tai kokoaikaisena, tai sitten pystyy tekemään suoritepalkalla työtä, jolloin tosi joustavasti pystyy itse määrittelemään niitä asiakasmääriä. Viikoittainen asiakasmäärä vaihtelee tosi paljon, että siinä otetaan huomioon muun muassa ajoajat, että jos tulee tosi paljon ajoja terapeutilla, niin sitten asiakasmäärä pienenee. Mutta sitten jos työtä tekee esimerkiksi suoritepalkalla, niin sitten sen pystyy aika hyvin itse määrittelemään ja valikoimankin se asiakasmäärä. Että silloin kun terapeutti aloittaa koronariella, niin hän saa heti käyttöönsä työtietokoneen ja puhelimen ja tabletin. Sen lisäksi täällä toimistolla on tosi paljon erilaisia pelejä ja leluja ja kirjoja käytössä. Ja meillä on semmoinen sähköinen terapiamateriaalikirjasto, mistä pystyy sitten tulostamaan tehtäviä eri asiakkaille. Sen lisäksi on vielä terapeuttiopiskelijat assistentteina, jotka sitten tekee materiaalia ihan terapeuttien omiin tarpeisiin. Terapeutin työ on tosi liikkuvaa ja pääasiassa tehdään työtä siellä asiakkaan arkiympäristössä, päiväkodeissa ja kouluissa, joten ajokortti vaaditaan tähän työhön. Mutta sitten työtä voi tehdä joko omalla autolla tai sitten firma-autolla. Sen lisäksi on mahdollisuus osittain tehdä työtä etäterapiana joko kotoa käsin tai toimistolta käsin. Koronariella on tosi laajat kouluttautumismahdollisuudet. Jokaisella terapeutilla on käytössä reilu vuosittainen koulutusbudjetti, jonka tiimoilta sitä pystyy valittamaan itseä kiinnostavia koulutuksia ja semmoisia, mistä kokisi olevansa hyötyä. Lisäksi on tosi suuri määrä kollegoita, keltä pystyy sitten aina kysymään tarvittaessa vinkkejä ja neuvoja siihen oman työhön.